Kiitoksia. Entä pieni miekkonen? Mihin jää hyvin? Nyt oli kampitus! Hei hei! Mitä? Hyvä Pasi! Mikä jumalauta? Ei se haittaa mitään, eihän tää tapahdu kuitenkaan, vaan Pasi noin. Tapoitusta vähän. Ihan samaa, vaikka pelataan kolme. Se ei mitään muuta nähän. Haista nyt! Permisnumero 7, Marko Ruotsalainen, 2 minuutin rangaistus. Keskitellään! Kahden alivoimalla. Hyvä Pasi! Hyvä! Kaveri vaan, kiekosta ei oo väliä! Nyt tuli! Apo! Kato se vihentää punaista heti! Oli aika helppo maali. Kyllä tuli helppo, mutta nähdään. Mutta kaikki lasketaan. Joo. Neljä maalia tähän edelleen. Perhes, 6. maali. Tekijä numero 4, Jukka Rähkönen. Syöttäjä numero 3, Matias Mattila. Aika 38.55. Toisen kerran viimeinen peliminuutti. Taisi olla. Hyvä Intola! Tekijä 7. maali, tekijä numero 17. Liikka Indola, syöttäjä numero 3, Matias Mattila ja numero 5, Antti Niemi. Aika 46.15. No niin, kymppi täyteen vielä.
Yks maali, Leo, paljon aikaa tehdä. No on. Onko tallennettua? Noin. Tekes 9. maali, tekijä numero 14, Mikko Uusitalo. Syöttäjät, Kymmenen, Kimi Työdaan ja 20, Jaakko Viljanen. Siinä menee vähän aikaa, kun Hietala pääsee pystyyn. Tilanne 9-1. Hermes 10. maali, tekijä numero 28, Harri Heikki Niemi. Syöttäjä numero 4, Jukka Rahkonen, 22, Jussi Haas. Aika 58, 19. Tilanne 10-1. Viivalla! Siellä! Kiitoksia! Kiitoksia! Hermes 11. maali, tekijä numero 20, Jaakko Viljanen. Syöttäjä 10, Kivi Jönnal ja 14, Mikko Uusitalo. Aika 58, 59. Tilanne 11-1. Tuplaantui maalimäärä kahdesta ekasta erästä. Tekijä numero 3, Matias Mattila, syöttäjät 7, Marko Ruotsalainen ja 17, Riikka Hintola. Aika 59, 40. Tilanne 12, 1.